No niin, moi kaikki! Me ollaan Marskuun kanssa matkalla hakemaan meidän kaveria Kaspia meidän terminaaliin. Et tervetuloa meidän reissuun mukaan! Me lähdetään Tukholman risteilylle tänään. Ja tietenkin Anna esiintyy siellä. Se olisi sitten tervetuloa meidän hyttiin. Moi! Minusta on tosi kiva. Nyt tossa on erillinen sänky, tossa on toinen. Tuossa on peili ja tässä on kengille hyvä paikka ja vähän veskareita. No vessa on vessa, ei sitä tarvitse. Mut tänne. Ja sit meillä on tää. No niin, me ollaan täällä. Tiitu on peseytymässä, sit mä käyn. Sit me lähdetään syömään. Tuossa näyttää on henkivänäköinen paikka, missä on burgeria sun muuta. Sitten me käydään vähän tax-free-ostoksilla ja sitten en tiedäkään mitä jatketaan. Kiitos. Missä me käytiin? Tax free. Mitä mieltä ruoasta? 0/5. Okei, 1/5. Ranit oli hyviä tatsikin. Niin. Mitä me ollaan tehty? Juotu viiniä ja kuunneltu musiikkia ja nautittu elämästä. Kyllä. Ja nyt seuraavaksi ruvetaan katsomaan tän illan Promenade-esitystä meidän hytistä. Joo, meillä on promenade hytti, niin me nähdään suoraan tuohon alas, niin ei jaksa. Me istua molemmat tässä ikkunalla. Hyvä makaa. Mä tykkään meidän hytistä hirveesti. Kohta alkaa keikka. Jee! Mikä fiilis? Hyvä kippis. Kippis, cheers! Kohta päivitetään keikkaa. Onks hyvä? Mitä sä syöt? Mä syön kebab, punasipuli, jalapeno, pizzaa. Tää on oikeesti tosi hyvää. Sä syöt semmoista, mä syön tämmöstä. Kakkua. Aha. Muvussa. Täältä saa oikeesti ampaa sitä Pepsi Maxia. Tää on ihan pelastus, vaikka ei olekaan rapulaa. Mut siis Pepsi Max holistina tää on ihan Jumalan lahja meille tänä aamuna. Onks aamupalalla käyty? On. Mitä nyt? Nyt vähän lepii ja sit kylpylään. Eikö me mennä maihin tänään? Ei. Mennään Marjala-reissulla. Eiks vaan? Joo. Tää on tämmönen laivakevät. Hyvää yötä. Hyvät. Hyvää aamua. Mm. Mihin me lähdetään? Tukholmaan poikkeuksellisesti. Vaikka me ei pitänyt mennä. Mitä me mennään tekemään? Me mennään hakemaan vähän Ruotsin herkkuja. Ja voi siis tulla ilmestubeen. Mitä mieltä sä tästä kelistä? Tennareo on aika paska. Hänellä on vanssi, mulla on puumamettari. Tuolla sataa lunta. Erittäin hyvät valinnat siis. Mihin sä selvittiinkö me metrolle? Selvittiin. Nyt ollaan Kärditin metroasemalla ja mennään T-Centraalille. Ja mitäs me... Moro, me tultiin väärälle. Me hypättiin väärää metroa. No jos mitään, tultiin vain yksi pysäkki onneksi, niin se ei sen vaarallisempaa. Hypättiin takas samaa metroa, mistä hypättiin ulos. Tää lähtee takaisinpäin. Meillä on neljännellä pysäkillä jäädään 1, 2, 3. Joo, neljännellä pysäkillä jäädään ja päästään T-Centralille. Ja siitä mulle kuivat kengät. Mulla on niin märät jalat ja sukat. Ja, mulla on kengät ihan märät. Ja mä vaan haluisin, että mä saisin mulla hiuskia sekaisin. Mut haluisin kuivat sukat. Mitä me tehtiin äsken? Me käytiin uimassa. Sen jälkeen. Laitettiin video. Mikä video? Tukholman herkkujen maisteluvideo. Mä en oo mitään. Mä luulin, että mä tilasin puolikkaan broilerin, mutta tää näyttääkin erittäin kokonaiselta. Ja mitä mä sä syöt tänään? Tämmöstä hodaria ja ranskalaisia. Ai että kyllä kello. Tän meikkauksena Ika on tehty se hienon. Heippa! Tämmösen hienon jutun. Siitä meikkaa tuolla, niin mä meikkaan tässä.
Mulla on hirveän kiva matka seuraa. Hetken lepään. Niin, me ollaan tultu lepää tänne. Tää sopivaa kuvausspottia. Meikä kävelee täällä kengät jalassa, koska ne tekee rakkulla mulle ja mun lenkkarit ja likimäärät. Ei kun kengät kädessä, anteeksi. Me ei löydetä vaan täydellistä kuvausspottia. Perkele. Kuviin Annan kanssa meillä ei ole aikaa, jotta se tulee niin tappaa meidät. Se vihaa jo valmiiksi sitä kuvaa varmaan. Mikäli kuitenkin tuon nimmarin saanti hetken haluaa. Nukuttiin pienet paikkarit. No päätä alkoi särkeä siihen samalla. Nee. Mä oon saa ruokaa. Monelta alkaa ruokailu. Puoli 11. Puoli 11 oli 57. 57 minuuttia alkaa yöruokailu, mikä siitä on ollut pizzaa sieltä. Viiniä. Viiniä. Tänään on viini-ilta. Tänään tulee hyvä viini. Tiitu, mitkä fiilikset? Ihana päästä kotiin. Onhan se ihana päästä mun pikku murun luokse. Sunnuntaina uusiksi eri laiva. Tehdäänkö me siitä video? Katsotaan, Silja Euroopan. Selvitty autoon ja Janina tuli hakemaan meidät. Kiitos, kiitos. Tiitu, mikä takapenkitunnelmat? Se on karkkia. No niin, se olisi aika tullut päättää reissu. Reissuvidi! Me jatketaan taas syömistä. Me syön riisimuroja, Tiitu syö suklaamuroja. Ja Pepsi Maxia. Me palaillaan teille uuden videon kerran. Muuta kuin Hei sanallihuppa! heidoo!